Moi moi. Moi moi! Ollaanko jo vapusta selvitty? Ehkä, ehkä. Joo. Kepe toivoi tuossa aiemmin pokeripelejä, muun muassa jokeripokeria, ja hänellä oli eilen syntymäpäivä. Onnea vaan, niin nyt tässä Paljon onnea! kepelle pokeria. Tänään tämmöisiä jokeripelejä. Joo, sitä pokeripatleja ei nyt alettu. Mä oon siinä niin huono. Mä Jane pelaa nyt. Meikäläiset ei tule pokeritaito. No, siellä se mä. jokeri on nyt sitten. Siitä Tässä olisi nyt väriä. No, se Suoraa. on. Ota se väri mieluummin. Kyllä mä sanon, sillä voittaa enemmän. Mustaa tuli. Niin, sillä olisi voittanut. Mutta hetkona, olisiko tuosta just tullut se? Vissi olisi just tullut se suora. Niin, oliko se nyt vähän tyhmästi tehty vai? En mä tiedä. Oho, double danko. Tämä ei ole... no joo, okei. Ota kuvaa. No niin, tietysti pitää tulla. Yes. Äänet on ainakin klassiset. En huomannut sanoa, että rahaa oli semmoinen 35 euroa tuosta vapun jäljiltä. Tässä ei nyt yhtään mitään. Ei ole mitään. Joku pitää valita. Ai joo. Tää on näitä pokereita, missä pitää valita joku. Kosahti. Ei siinä ole oikein mitään kovin ihmeellistä. Ei. Ei tule nyt niinku mitään semmoisia oppia. Ei tule mitään, ei mitään semmoista hauskaa. Nyt sä voitte siellä kommentoida, kun mä teen mummolukituksia. Sori siitä. Tässä ei ole se automaattilukitus. Ei oo. Ei. Tässä pitää olla pokerihai, että pärjää. Niin. Oi. Joko teillä on munkista ja simasta ähkyjä, yliannostus ja mitä näitä nyt on? En tiedä, mä ainakin voin pahoin tuossa vappuna. Että en tiedä, söin jotain sopimatonta. Ei ollut juomingeista kyse. Kolmoset nyt ainakin. Ai joo. Kato. Nyt on tappiin astettu. Niin pitkään kuin menee. Ei, se on aina ensin iso. Ja sitä pitää painaa silloin, kun se palaa. Se ei toimi tässä, kun tässä se palaa sitten, kun sä vedet siihen päälle, niin se lakkaa vilkkumasta. Niin. Pitää olla nopea. Olisiko sinä suoraan veet väliin? Pistautas nelonen vie sitten. Niin. Vitonen. Ei tuule. Kato. Kai siinä olisi värin paikka. Se olisi ihan värisuorikin voisi olla, eikö vaan? Ei. Olisiko tämä viimeinen tätä? Mä sanon sitten. Katsotaan. Oli. Ehkä vaihtuu peli nyt. Joo. No, tässä on vielä pari muutakin tulossa. Sitten olisi pragmatikkia. Ja... Tämä oli tämmöinen vanhan ajan peli. Vähän niin kuin tuo jokeripokerikin. Niin, mistä tätä panosta osataan? Tuosta. 50 senttiä ihan hyvä.
No niin, tää on just mun peli. Sä naurat siellä, mutta tää on just mun peli. Aha, mä luulin, että jokeri. Ei kun joo, ei mitään. Oli siellä toi bonus-ruun. Tää on vähän tämmönen skitsosirkus. On, musiikin. Vähän on joo. Oi. Oi voi voi. Ei tää antanut vielä mitään. Ei oo. Yhtään mitään. Mä en muuten huomaa katsoa, että mikä oli volatiliteetti tässä. Nyt tulee luutut sieltä. Tulee vitosen voitto. Aika hidas tämä kelaus tässä voitto. Mutta kuitenkin, peli jatkuu. Täällä olisi ollut vähän uutuuteempana semmoinen, missä on semmoinen naisjokeri, mutta se ei ole niin kiva tee. Voittaja. Euro voitto. Tämä on semmoinen peli, että tällainen voisi olla niinku ihan oikeastikin jossain kasinolla. Minkälainen toi bonus on? Kaikenlaisia kierroksia. Nyt tulee jotain siellä. Kaksi. Aika löysä tää sit lopulta on. Mutta kyllä tämmöstä pientä voittoa tulee välillä. Oi. Mikäs tiisa? Ota mä katon näistä. Paljonko niitä piti olla? 3 vähintään kai pitää olla. Oi. Nytten. Koko kasino kuulee, kun kilisee kello. Kymppi kultasini. No on se on kymppi, mutta se on jotain. On. Tää on aika hyvällä tuulella. Vähän vois vielä jatkaa, eikö vaan? Juu, tää on. Kato. Ei tää ollut mitään voittolinja. Nyt otin siinä taas, mistä me lähdettiin. Ollaan joo. Ei. Vähän houkuttaisi nostaa panosta, mutta en tiedä miten käy. Ihan vaan muutama tämmöisellä könöpanoksella. Muutama. Heti kannattaa. Joo. Oho! Onko se 30? Joo. Plus sitten vielä päälle siihen jotain. Mm-hmm. Huhhuh. Miksi mä ottan sitä eukan patia? Nyt katsotaan animaatiot loppuun. 8 jo. Sensational. Tää on aika kauan. 60 jos alkaa 61. 6. Tuolla se näkyy. Joo, ei se näy. Valmiina. Ei se näy katsojille. Me vähän jo tuolla alakulmassa, että mitä se kokonaisvoitto on. Kato, laskipa oikein. Joo, saldo 79€. Voitto 48. Mm-hmm. Jos mä nyt muutaman pyöräytän vielä. Joo, pelottavaa. Tämähän vain jatkuu. Mm-hmm. Kiva peli. Oho. 30 lisää. Mitä? Nyt on hyvä jokeripeli. Oh. Ollaan yli 100. Menehän tän nauhalle, menee. Hyvä. Niin, nyt kun olis todennut. Niin olis. Todennut. 108€. Mm-hmm. 30 voi. Kai tää nyt vähän vielä jatkuu tää peli. Kyllä. Tää on vähän niin kuin se mansikka silloin joskus ennen vanhaa, kun se vaan antoi ja antoi ja antoi. Mä pidän tuota 100 nyt semmosena kipuna ja sit vaihtuu peli. Oho! Ainoa, että tippuuko tää koskaan sinne 100 tämä. Tällä meillä on vaan jakaa ja jakaa.
No tossut antaa kans aika hyvin. Tässä ei muuten ole vaileja. Ei oo. Onko imuvaihe päällä? Imuvaihe alkoi joo. Se olisi ollut hauska nähdä, joo. Vähän yhden kerran. Ei lähde nyt siinä välissä mitään. Jaaha. Ei olisi katsonut paikkaa. No, katsotaan mitä se toinen seuraava jokeri sitten meille sanoo. Kai me nyt sitäkin vielä pelataan. Nyt alkoi valossa on tällainen houkutteluvalo. Ne, pelaa lisää. Joo, no me vaihdetaan nyt peliä. Bang bang. Jokeri on wildi. Älä nyt totta kai. Joo, tässä oli nutkidu. Tämä ollaan pelattu tätä näin. Tää ihan... että haluatko sinä pelata tätäkin? Ei, pelaa sä vaan. Tässä oli bonustehosta. Nyt meillä on varaa siihen. Eikö toi 50 sentin panos ole ihan jepa? Pelataan. Pelataan. Siis. Ei ihan varaa rekkoon kuitenkaan pelata. Itse olemme timanttia tulee sieltä. Se hävis. Tässä odotetaan noita jokereita, että ne tulis, koska sitten ne nutkettaa. Voi vaikka melkein loputtomia. Mihin asti me tätä pelataan? Mikä on meidän kipuraja? Eikä 90 alle mennä. No joo. Tän reilusti voittoon säästö. Voitolle on hyvä jäädä. Tää on just tämmönen juonipeli, että... Ai, anna nyt se bonus. Niin se on hyvä nyt, että... Mä ottais vielä ajatuskin. Ihan totaalisesti. Yhtäkään nutketusta antanut vielä. Aha. Nyt tuli baarit sieltä. Mutta ei ollut kovin iso voitto. Ei. Nyt pitäisi nutkettaa, eikö nutketa? Ei, nutketakko jo voittoa. Aivan. Nyt nutkettaa. Ja jatkuu. Hyvä. Nyt loppu noin jokerit tuolta, mutta bonus tuli vielä. Voi vielä tulla kolmaskin. Voi pahus. Ei. Euro 20. Tässä on tiettyä koukuttavuutta tässäkin pelissä. Me ollaan löydetty nämä tämmöiset koukkupelit aika hyvin täällä. Oho. Ei mitään. Nyt se menee nollille aina. Niin menee. Tuossa on vähän erikoista, mitä nää voittaa. Oh. Niitä ei oikein osaa odottaa. Ohohohohoho. Sä kiusataan. Mä jokeri jäi yhden tähän. Ai. Kukkaasti kipuraja tuossa lähestyy. Niin tekee. Oi. Anna nyt, meni ohi ja meni. Bonus! Ja 50 sentin panos. No niin, ei voi mitään, mutta jes. Tehdään nutkitukset vielä. Tulee ne. Viistota ilmaisen. Ultranutkea. Ei me uhkapelata. Me mennään nyt ihan varmalla sinne. Eikä se on nyt tämä. Se ei uhkapelata. Mä otan sen nyt mitä otan. Ei. Miten mä sanon? Ei lietsota. Aha, tää nutkettaa nyt vaan, kun tulee vaan ylipäätään voitto. Joo. Aika nopeasti on kaikki ohi, mutta katsotaan. Noniin, nyt alkaa tapahtua.
Ei. Jos alkaa. Niin, no sepä se. Huomenna. Pysyy noin kertoin. No sentään. Joo. Mutta kun nämä linjavoitot ovat valmiiksi vähän piskasia, niin se on vähän tylsä. Jatkuu. Vieläkin jatkuu. Tämä ei kuluta nyt niitä kierroksia. Yes. Tämä ei kuluta niitä kato kierroksia. Ei. Tästähän voi tulla ihan hyväkin. Nyt. Kato. Nyt joku siihen vielä. 10x siellä jo. Anna nyt siellä vielä. Meillä on vain 4 pyörätystä jäljellä. Pakko nyt on antaa vielä jotain. Kiusattelee vaan mä. Varmaan kointo ei. Kato, se antoi sieltä, mutta noin pienen. Viimeinen ilmat. Jatkun nyt. 12x. Nyt alkaa kelaamaan. Mm-hmm. Kato. Hyvä. 17. Big win. Just näin. Näitä lisää. Jatkuu vaan. Ohoho. 14x. Kolmikviisi on jo kokonaisvoitto. Siihen se loppu. Ihan hyvät loppusout tähän näin. Meillä pitää saa pelata johonkin tasasummaan. Tasasummaan. Meillä on 126, niin pelataanko me 120? Vai 25? Pistääkö isompaa panosta? Muutama eukan patilla. Nyt olisi mennyt nytkähdä. Musiikki on muuten vähän samanlainen kuin Pinball Fantasy, joskus Amigalla. Nyt ehkä tuo bonustehoste kannatti, koska se päästi meidät sinne bonukseen. Nyt on viimeinen lisette jotain. Noni. Tulihan hyvä. Se. Vielä jatkuu. Jatkan nyt vielä. 120. Ha. Ei. Tää on tullut 7 tai kelloa. Noin paljon kivaa tuolla. Yes. Anta sieltä, kato, meloni. Bonus tuli. Anna nyt sieltä. Yes. Kolmas bonus eukan panoksella. Mitä ihmettä. Ei uhka pelata niitä. Ei. Ei. Mä otan sen taas, mitä tulee. Se on liian monta pääkalloa tuolla. Huomattu, että on juonesti laittanut tuohon vasemmalle sen jatkapeliä, eikä sinne ole luontaisesti oikealle. Sä antaako nyt tästä yhtään? Niin, mitään. Se voi olla, että nyt on vähän ihkeämpi bonus. Kertoimia nostaa. Joo, niitäs. Oho. Niitäs kertoimia se ei oikein nostele. Nyt oi. Nousee vähän se. Oho. Ei auttanut pellet siellä huomioon. Vähän huomaamatonta, kuinka monta kierrosta on jäljellä. Ei. Mieti, kun 7 on tullut siellä. Joo. No nyt nää jauhaa tässä nyt sitten loppuun asti. Lisää. 22€ on voittoa. Kato kellot. Kato kellokin tulee. Vieläkin jatkuu. Vieläkin jatkuu. Vieläkin jatkuu. Edelleen. Oi.
Ah. Taas ollaan kertaa 10. Joo. Nyt alkaa vaikka kierros. Ei. Sä oli nyt viimeinen tässä. Mm. Ei. Ei ja vaan 34 euroa. Vaan. 34. Huhhuh. Jatka. Nyt on rahaa 155. Pelataanko 150? Niin varmaan. Joo. Olet yksältä vielä 30, no 25 senttiä, yksi pyöräytys. No niin. Semmonen se oli. Ei, se oli pieni. Joo. Ei riitä enää. Ei riitä. Joo, no mutta ihan mukavasti jokeri ihan pelit meille antoi tänään. Melkein, ei ihan viisinkertaista. Joo. Ihan hyvin, 100-305 eurosta, niin 150 nousi, niin voi sanoa ihan hyvä päivän saldo. Todellakin. Joo. Ihan kiva vaihteeksi näinkin. Joo, ja kiitos peliehdotuksista. Niitä saa ehdottaa lisää tietysti. Pelataan myös noita uutuuksia, koitetaan aina välillä. Niitä on tuohon pitkä liuta tullutkin, mutta koitetaan löytää aina joku teema niiden ympärille. Sitten on nämä tietyt suosit, mitkä jotenkin joo vetää puoleensa kovasti. Keskiviikkoisin raaputellaan arpoja sitten. Mm, ja taas viikon päästä pelaillaan. Tuu mukaan. Mukavat viikonloput. Yes, moi moi!